Siihen liittyy loppumaton mielenkiinto asioita kohtaan. Tekemistä ja drivea, sitä, että antaa palaa ja ei edes huomaa ajan kuluvan. Kyllä into on sitä uuden asian parissa työskentelyä ja ei huvita laskea työtunteja. Lyhenne intohimosta. Hyvää tekemistä. Monesti siihen liittyy yhdessä tekeminen ja muut ihmiset. Ja ilman intohimoa ei synny mitään suurta. Into on kädentaitoja ja tekemisen meininkiä. Pääsee tekemään hienoja ja hyviä asioita. Into on voimaa, energiaa ja sitten se lähtee liikkeelle räjähtämällä. Into on innostumista ja heittäytymistä. Se on sitä, kun kovan työn jälkeen saadaan homma pakettiin. Yhdessä eteenpäin tuskemista. It's that moment, the 1 AM, where you send yourself an email so you don't forget your great idea. Ja sitten, miten sä sen pysäytät, kun taivas on kattonut? Into on monia asioita. Yhdessä tekemistä, oivaltamista, päättäväisyyttä, tekemisen riemua. Se on yrittäjyyden kantava voima ja onnistumisen edellytys. Into on myös Seinäjoen kaupungin uusi kehitysyhtiö, jonka tehtävänä on auttaa yrityksiä kasvamaan ja menestymään. Intosta löydät 30 asiantuntijaa, 66 000 neliömetriä toimitilaa, 550 vuosittaista yritysasiakasta, 18 teollisuusaluetta sekä 10 megabaaria Intoa. Into Seinäjoki on yritysten menestystä varten. Innostus on menestyksellisen yrittämisen tärkeä ainesosa. Se antaa kipinää, luo uutta ja mikä parasta, into tarttuu. Yritysten menestys on intohimomme. Meistä saat kumppanin, joka tarttuu toimeen.